punainen tila. Podcast Klovneriasta. No niin, morjensta kaikille, hyvät kuulijat. Täällä on Heikkisen Mirjami ja kutsun teidät punaiseen tilaan, eli kuulolle klovneista ja Klovnerian taiteesta. Mä oon tässä podcastissa toimittajana. Olen myös näyttelijä ja teatteriopettaja ja kiinnostunut kovasti klovneista. Ja olen saanut mahtavan tilaisuuden kutsua tähän podcastiin 3 ihailemaani henkilöä, joilla kullakin on omanlaisensa näkökulma klovneriaan. Punainen tila -nimitys on näyttelijä ja klovni Laura Rämältä napattu nimi. Ja se viittaa sellaiseen mielen, kehon ja jopa hengen tilaan, jossa klovni alkaa elää ja hengittää. Ja toisaalta tässä podcastissa punainen tila on toki myös tila jakaa kokemuksia ja ymmärrystä klovneriasta. Podcastin tilaajana ja tuottajana on Helsingin työväenopisto ja kanteletta soittaa tässä podcastissa Senni Valtonen. Meillä on tässä ekassa jaksossa vieraana teatteritaiteilija Soile Mäkelä, jonka mä tunnen siitä, että olen käynyt jo reilu 10 vuotta sitten hänen loistavilla naamioteatterikursseillaan, ja ollaan myös opiskeltu samassa paikassa, nimittäin teatterikorkeakoulussa, teatteripedagogiikkaa, tosin eri aikoihin, Soile vähän mua ennen. Soilen kanssa keskitytään tässä jaksossa nyt erityisesti teatteriklovneriaan, eli klovnerian ja teatterinäyttämön väliseen suhteeseen, sellaisena kuin se Soilen kokemuksissa ja opiskelutaustassa näyttäytyy. Me keskustellaan muun muassa klovnin mielentilan ytimestä, eurooppalaisen modernin teatteriklovnerian, joista kuista keskeisistä opettajista ja vaikuttajista. Ja lopuksi kysellään jopa, miten klovneria ja pyhyys liittyvät toisiinsa Soilen työssä. Mä haastattelin Soilea Helsingin Käpylässä tässä juuri vastikään eräänä huhtikuisena maanantaina 2021, joten pitemmitä puheitta, olepa hyvä. Soile Mäkelä, moro. No morjens. Saat kohta esitellä itse itsesi, mutta ensin kysäsisin, että mitä kuuluu nyt tänään maanantai-aamuna? Kiitoksia, Mirre. Mä oon hyvin otettu, että mä pääsin tänne punaiseen tilaan tähän podcastiin. Ja tänään kuuluu sellaista, että mulla on 9 päivän työputki takana ja tässä rentoudun vähän sen jälkeen. Joo, tässä niin kuin pääsit tähän niin kuin podcast-pöydän äärelle rentoutumaan, se on hyvä asenne. Kyllä. Joo. No sitten olisi mukava kuulla vähän enemmän siitä, että kuka sä olet ja miten klovneria liittyy siihen, kuka olet. Okei, eli mä oon siis Soile Mäkelä ja mä huomaan, että mä esittelen aina itseni, että Soile Mäkelä teatterin metamorfoosista päivää. Eli mä oon teatterin metamorfoosin perustajajäsen. Ja samaan aikaan toisaalla mä oon freelancer, fyysisen teatterin opettaja sekä teatteritaiteilija. Ja based on mikä kaupunki tää on? Mä sanon Tampere. Ei, mä oon Tampere, mä oon Helsingissä. Kato, mä oon Tampereelta kotosin. Me lähti tähän morotteluun heti alkuun, niin missä me ollaan? Me ihan sekaisin. Helsingin Käpylässä nyt, joo. Niin, että sä oot based in Helsinki, ja mites klovneria sitten kuuluu tähän kuvioon? Klovneria kuuluu sillä tavalla kuvioon, että mä opetan ja teen taidetta, eli mä näen, että teatteriklovneria on yksi teatteritaiteen muoto, ja mä opetan sitä ja teen sitä taidetta. Esiin nyt myös itseään välillä klovnina. Kyllä. Joo. Mä oon päätynyt klovnerian pariin sillä tavalla, että mulla on pitkä opin taival, mä oon ehkä joku, olisiko 11 vuotta opiskellut teatteria eri opinahjoissa Suomessa ja ulkomailla. Ja täällä Suomessa mä opiskelin ekaksi teatteri-ilmaisun ohjaajaksi Metropoliassa. Ja siellä oli aina toinen toistaan kiehtovampia opettajavierailuita. Ja siellä oli muun muassa Philippe Gollier muutaman sellaisen viikonloppukurssin antamassa meille.
Ja tämä vuosi on ollut tyyliin joku 1996 tai 7 jossain ihan tosi kaukaisuudessa. Ja siellä on ollut mun ensimmäinen kosketus, että mä oon ollut klounikurssilla. Ja mistään en tajunnut mitään, olin hyvin, hyvin nuori ja identiteetit ihan hukassa ja kokonainen. Niin kun, mä en tajunnut oikeastaan teatteristakaan, enkä missä saati klounereista mitään. Ja se oli siis ensimmäinen kosketus klounereaan. Ja sitten mä oon jatkanut tämän Metropolian jälkeen fyysisen teatterin opintoihin Pariisiin, Jacques Le Coqin kouluun sekä samaa pedagogiikkaa opiskelemaan Padovaan Italiaan. Ja tähän Le Coqin pedagogiikkaan kuuluu, että yksi teatterin tyylilaji, mitä opiskellaan, niin se on teatteriklouneria. Ja siellä Italiassa sitten Kiklos-nimisessä koulussa Giovanni Fusetin opastuksella mä koen, että mä oon löytänyt ensimmäisen kerran kosketuksen omaan henkilökohtaiseen klouniini. Ja vuosi on ollut ehkä, herranjumala, olisiko 2002, jossain siellä hujakoilla, että parikut vuotta sitten. No sä mainitsit Jacques Le Coqin ja että olit hänen koulussaan myöskin Pariisissa. Mä voisin tähän alkuun ottaa taustoitukseksi Jacques Le Coqista sen verran, että hänellä on hyvin suuri vaikutus ollut moderniin eurooppalaiseen näyttämöklovneriaan. Nimittäin ennen Le Coqia sanotaan, että oli vallalla sellainen perinne, varsinkin sirkus- ja varjeteen maailmassa, että se klovni on semmoinen niin kuin hassu gägejä, slapstickia tekevä hahmo, joka siellä aina jännittäviä sirkusnumeroiden välissä sitten käy hauskuuttamassa yleisöä. Mutta sitten Jacques Le Coq, joka perusti siis tämän koulunsa 1956 Pariisiin. Koulun nimi oli L'École Internationale du Théâtre Jacques Le Coq. Musta tuntuu, että sä osaisit soida vähän tässä paremmin. Ja hän siis opetti, Le Coq opetti siellä ihan kuolemaansa asti vuoteen 1999. Niin Le Coq rupesi painottamaan niin kuin sitä, että se klovni on semmoinen niin kuin aika syvällinen hahmo, ja se on sellainen poeettinen hahmo, ja se itse asiassa ruumiillistaa jotain hyvin syvällistä, inhimillistä olemisen tapaa meissä. Että se ei olekaan vaan sellainen niin kuin pelkästään semmoinen gägejä tekevä niin kuin pinnallisempi hahmo. Onko mä ymmärtänyt yhtään oikein Soille? Joo, mä ehkä lisäisin siihen vielä sen, että Le Coq lähti kehittämään semmoista kuin pédagogie de la bide, eli epäonnistumisen pedagogiikkaa täällä koulussaan silloin 60-luvulla. Ja siihen kuului muun muassa siis se, että hän lähti, tämä oli tämmöinen avaus teatteriklounerian käsitteelle, ja siihen kuului myös se, että hän karsi tällaisia ulkoisia sirkukseen liittyviä niin kuin merkkejä siitä klounista. Punainen nenä kyllä jäi, mutta esimerkiksi tämä kasvojen maskeeraus tipahti siinä vaiheessa, ja niistä ikään kuin mentiin kohti draamaa ja sitä henkilökohtaisuutta. Sä taisit mainitakin sen siinä jo, vai mainitsitko, että tavallaan se klouni on ikään kuin lähtöisin sieltä esiintyjän henkilökohtaisesta naurettavuudesta. Joo, just. Mä en ehkä tässä vielä maininnut sitä, eli toi on erittäin tärkeä pointsi. Ja se liittyy just varmasti siihen niin kuin syväluotaavaan otteeseen. Joo. Että se ei ole joku semmoinen niin kuin välinumero vain. Niin, tai sitten että sä ulkoisesti nappaat jotakin niin kuin itteesi ja sitten se on siinä vaan. Että se kumpuaa sieltä sinun sisältä, siis se klovni. Joo. Minä vuonna sä muuten olit siellä Le Coqin koulussa? Mä oon mennyt sille siinä samana vuonna, kun Le Coq kuoli. Eli Le Coq kuoli 99 keväällä ja mä aloitin sen koulun syksyllä. Ja sitten mä olin siellä, mä aloitin LEM-kurssista, joka on semmoinen liikelaboratorio. Sitten seuraavana vuonna tein ekan vuosikurssin. Ja sitten toisen vuosikurssin menin tekemään Padovaan sinne Giovannin kouluun. Että mulla oli sellainen Le Coq taivala.
Eli sä et sit koskaan tavannut Lecoqia henkilökohtaisesti? No en. Hirveästi mä oon sen kanssa dialogissa kaiket päivät ja aina kuvittelen, että se on tuossa mun olkapäällä tai heristelee nyrkkiä jostain haudan takaa, että ei se noin mennyt. Ja se on niinku se enkeli ja piru samassa paketissa sulle Lecoq. Joo, mä oon lukenut siitä niin paljon ja kuullut hänen oppilailtaan, niin sit se on tullut sillä tavalla tutuksi ja mä arvostan hänen pedagogiikkansa, mutta se on nerokasta, niin... Sillä tavalla koen läheiseksi, vaikka en ole edes tavannutkaan. Olen adoptoinut hänet. Ja mainitsit, että sun opettajia on myös ollut Philippe Collier tällä lyhyellä kurssilla ja sitten Giovanni Fusetti. Ja hehän ovat molemmat tosiaan myös Jacques Lecoqin oppilaita. Eli tämä antaa vähän kuvaa siitä, että kuinka suuri vaikutus Jacques Lecoqilla on. Nimittäin esimerkiksi Philippe Collier on niin kuin yksi... semmoisia hyvin merkittäviä klovniopettajia Euroopassa. Samoin toki Giovanni Fusetti. Ja eikö semmoinen kuin Pierre Billon on myöskin Lecoqin oppilas? Joo, ja hän on myös sellainen, jonka nimeä aina törmää, googlailee klovnikursseja. Joo, hän on yksi mun opettajista myös. Ja Pierre Billon on ollut silloin samoihin aikoihin ton Golierin kanssa Pariisissa opiskelijana, kun tämä teatteriklovnerian tyylisuunta on lähtenyt etsimään niin kuin muotoonsa, että he on ehdottanut, että voitaisiko lähteä tällaiseen tutustuun. Ja he on sitten kummakin ollut itse asiassa ekaksi samassa teatteriryhmässäkin ja opettaneet kummakin Lecoqin koulussa aikoinaan, ennen kuin sitten ovat lähteneet niin kuin omille poluilleen sieltä. No, sä kerroit mulle aikaisemmin sen yhden muiston tältä ensimmäiseltä klovnikurssilta, joka oli se Philippe Collierin kurssi, että siitä yhdestä tehtävästä, että kunkin piti vuorollaan tulla sieltä, oliko siellä sermin takaa, ja tehtävänä oli olla hauska. Menikö se näin? Se on luultavasti ollut toi klassikko kauhutehtävä. Mulla on hyvin vähän sellaista mitään järkevää muistoa sieltä, siitä on niin kauan, mutta mä muistan vaan sen, että itse on ollut aivan kujalla. Ja sitten mä oon katsellut luokkatovereita, että ei ne sen lähempänä varmaan sitä klounerian totuutta ehkä myöskään ollut. Että näkyvissä oli aina se siviilihenkilö, joka yrittää olla hauska ja sitten se oli kaikkea muuta kuin hauska. Ja sitten mulla on ainoa muistikuva se, että Mimmi Mäkinen, ihana luokkatoverini, tuli hyvin vähäeleisesti, kun muut tuli sillä tehden kainalopieruja tätä, ihan järkyttävää ja kukaan ei naurannut. Niin sitten Mimmi Mäkinen astuu siihen yleisön eteen ja sen läsnäolossaan jotain niin urpoa. Se vaan katsoo yleisöä. Me nauretaan jostain kumman syystä. Me nauretaan, että me pudotaan penkeiltä. Ja sitten naururemakka yltyy, kun hän alkaa pienimuotoisesti liikuttaa pikkurilliään ja huomaa sen itsekin. Niin tämä oli yhtäkkiä superhauskaa. Et mulla on tollainen muisto sieltä, että mä tajusin, että aijaa, tämä voi olla tällaistakin. Itse oli ihan todella kaukana mistään sellaisesta läsnäolon tasosta, mutta sen muistan, että Mimmillä ruletti jo silloin. Hän oli jo löytänyt sisäisen klovninsa siinä hetkessä. Kyllä. Eli siinä oli jotain sellaista minimalismia. Joo, ja sitten semmoinen, niinku, että sallii sen, että olen tyhmempi kuin mitä esitän sosiaalisissa tilanteissa normielämässä. Et se on yksi tärkeä asia, että ikään kuin madaltaa sitä omaa intellektuaaliaan tai lakkaa esittämästä järkevämpää kuin onkaan. Joo, no tuossa ehkä tulikin jo vähän, mennään syvemmin semmoiseen perustavanlaatuiseen kysymykseen elämästä ja kuolemasta. Eli mikä on mielestäsi klovnerian ydin? Nyt ollaan syvällä. No siellä ytimessä on varmaan kaikenlaista, mutta yksi tosi tärkeä asia on epäonnistuminen. Että se on semmoinen... asia, minkä kanssa you have to deal with, että sä jollain tavalla sun täytyy hyväksyä oma heikkoutes, omat virhees, omat epäonnistumises ja sellaiset, että sä et tiedä. Sä et kerta kaikkiaan ymmärrä, että siellä on tavallaan se epäonnistuminen. Se on myös sellaista sallivaa, että sä myös hyväksyt ympäristöstä, että kaikki ei ole täydellistä tai rypytöntä, että se on semmoista niin kuin aika salliva myös sitten toiselta puolelta sen
se, jotenkin sen epäonnistumisen hyväksyminen ehkä on siellä ytimessä. Hmm. Ja semmoisen ymmärtämättömyyden tilaan astuminen. Niinkö? Kyllä. Joo. No entäs sitten, mikä on klovneriassa olennaista suhteessa näyttämöön, nyt kun meillä on tänään teemana nimenomaan näyttämö ja teatteriklovneria? Ja oleellista mä näkisin sellaisen, että jos mä teen näyttämöllä sitä klovneriaa, niin siinä erityisesti jotenkin se läsnäolo, että mä en ala huseeraan siellä vaan mielestäni hauskoja asioita, vaan että mä oon aidosti läsnä itseni itsestä nousevien impulssien kanssa, kollegoiden, jotka on siinä lavalla kenties mukana, mutta eritoten mä oon läsnä sen yleisestä nousevien impulssien kanssa. Eli jos joku yskäsee, niin se on mulle tärkeä materia. Se on niin kuin yhtä tärkeää kuin jokut mun hienot aivoitukset ja ideat siellä lavalla. Itse asiassa se on tärkeämpää se, että mä oon oikeasti sen yleisön kanssa. Katse kontaktissa, korvat auki ja sitten otan sen mukaan ikään kuin peliin, improvisaatioon, niin sen yleisöstä nousevan impulssin. Mm-hmm. Just. Eli yleisökontakti ja aistit auki. Joo. Omaan kehoon ja sitten yleisöön. Kyllä. Se on moneen suuntaan. 360 astetta. Joo. No entäs sitten, kun usein näyttämöklovneriaan liittyy tämä punainen nenä. Ja me tiedetään, että sulla on myöskin, tai me tiedetäänkö, minä tiedän. Koko maailma tietää sen. Niin, tietää sen, että sulla on sulla on vahvasti naamioteatteritausta myöskin. Miten tämä naamioteatteri liittyy klovnin punaiseen nenään? No, klovnin punaista nenää kutsutaan maailman pienimmäksi naamioksi. Sillä tavalla sitä voi ajatella, että sen kanssa voi käyttää jotain tiettyjä teatteritekniikoita hyväksi, mitä käytetään isompienkin naamioiden kanssa. Ja sitten mä näkisin, että ennen kuin sä hakeudut siihen klovnin tilaan ja klovnerian taiteeseen, niin olisi todella hyvä tehdä kaiken karvaisia muita naamioharjoituksia, jotka auttaa sua tulemaan tietoiseksi, vaikka neutraali naamio esimerkiksi, että sä tulet tietoiseksi tilasta ja kehostas ja sun muuta. Että on paljon semmoista niin kuin pohjustavaa pohjatyötä muilla eri naamiolajeilla kuin sillä pienimmällä. Et se on se kaikista paljastavin sitten ja se vaikein. Se on siellä janan vaikeimmassa päässä. Kyllä. Ja neutraali naamiohan on myös Jacques Lecoqin pedagogiikasta. Eikö näin, että sillä aloitetaan opinnot ja klovneriaan päätetään ne kaksivuotiset Jacques Lecoqin opinnot? Joo, ja siihen on kyllä hyvä syy. Kun tekee niin sitten ymmärtää hyvin, että ei kannata ihan, niin kuin mä kerroin, että mä olin hyvin raakille, kun mä menin sinne klovnikurssille, niin mä menin aivan liian aikaisin sinne. Et kannattaa tehdä rauhassa sitä pohjatyötä ja sitten ajan kanssa mennä siihen klovneriaan. Voitko avata vielä hieman enemmän tätä neutraalinaamiota? Mikä se on, mitä se on ja miten se suhteutuu klovneriaan vielä tarkemmin? No, neutraalinaamio on semmoinen työvaihe siinä koulutustilanteessa, missä harjoitellaan sitä, että esiintyjä tulisi tietoiseksi omasta kehon käytöstään ja tilan käytöstä. Ja se on myös semmoinen väline, mikä paljastaa esimerkiksi omia maneereita, että saattaa olla jotain kummallisuuksia, mitä tekee tai sanoo, ja niistä pyritään tulemaan tietoisiksi, jotta ne ei sitten kertoisi vääränlaista tarinaa esimerkiksi silloin, kun sä yrität olla jossain dramaattisessa tilanteessa, sit yhtäkkiä sun vasen käsi kertoo jotain ihan muuta ja vie johonkin toiseen tyylilajiin esimerkiksi. Se on semmoinen tiedostamisen työväline. Ja mä oon huomannut, että mitä enemmän mä opetan neutraalinaamiota, niin mä koko ajan suhtaudun jo sieltä alusta lähtien, että kaikki sellaiset ikään kuin ei-neutraalit asiat, mitä mä näen niistä oppilaista, niin mä sanon, että okei, toi asia, mitä sä teit, niin
Muista toi sitten, kun sä teet klooneria, koska toi on juuri hyvää materiaalia sinne sun kloonille sitten. Että se niin kuin vuosien päästä siitä sun ikään kuin maneerista tai jostain, niin kunhan se on saatu tietoisuuden tasolle ekaksi, niin siitä voi jalostaa voimistamalla sitä omaa liikelaatua, niin siitä tulee sun kloonille hyvää matskua. Niin just. Eli ne jutut, joista ei ole niin kuin tietoinen välttämättä, ja sitten tulee pikkuhiljaa tietoiseksi niistä omista maneereista tämän kaltaisen työskentelyn kautta, niin niitä ei tarvitse eliminoida tässä klovneriassa, vaan päinvastoin. Siis ne voi antaa klovnille käyttöön, ja sitten kun niillä alkaa leikkiä, niin sitten se klovni on elossa. Ja nyt sä sanoit oleellisen asian, eli sitten niillä voi alkaa leikkiä. Mutta jos et saa tietoinen niistä, sä et voi alkaa leikkimään. Et sen takia sun täytyy eka tehdä sinne pohjille se neutraali naamiotyöskentely, jotta sä voit valita, ahaa, nyt mä lähden leikkimään, mä lähden toistamaan esimerkiksi jotain mun maneeria. Mutta se vaatii sen, että sä oot tiedostanut eka ne asiat. No, miten sitten, voiko olla klovni ilman sitä punaista nenää? Toki. Punainen nenä on ehkä semmoinen, se on helppo luettavuuden kannalta ja se on naamio, että se myöskin se muoto ehdottaa jotain tiettyä asiaa yleisön silmissä. Mutta jos se esiintyjä tekee kehollisen muodonmuutoksen ja äänellisen ja logiikan muodonmuutoksen ilman sitä naamioa, niin miksei? Totta kai voi olla myös kloonin tila ilman sitä naamioa. Esimerkiksi Chaplin on hyvä esimerkki siitä. Just, sen kulkurihahmo, että siinähän se ollaan kyllä kloonerian ääressä. Ilman sitä näkyvää nenänaamiota, niin. Tai Buster Keaton. Tai, niin. Tai Mr. Bean. Niin, nimenomaan. Eikä me ajatella koko ajan, että sen siviilihahmo sieltä puskee läpi, vaan me nähdään koko ajan semmoinen niin kuin täysipainoinen, naurettavan tragikoominen hahmo. No, miten sitten tämmöinen käsite kuin klovnin mielentila, tai klovnin, voi sanoa, kehomielentila? Mitä se on, clown state? Mikä siinä on tärkeää? Toi on semmoinen käsite, mihin mä oon törmännyt ekan kerran Sveitsissä Pierre Bilanin klounikurssilla. Heillä oli joku 10 kohdan lista, mitä klooneri ja klooni on tai jotain tällaista. Ja yksi niistä tärkein oli, että klooni ei ole roolihahmo, vaan se on mielentila. Ja sitten mä olin siellä hetkinen, mitä sitten juuri sanottiin? Ja sitten se aukasi mulle jotain semmoista, että ai niin. Niin, että se ei olekaan sillä, että mä päätän nyt, että mä olisin vähän tämmöinen tikkadikkuduu ja otan jonkun semmoisen aivan keksityn hassun hahmon. Voi niinkin tehdä, mutta mä en tiedä, että mulla on ehkä eri tyylilajassa silloin. Että se kloonin, jotenkin se, että siinä teatterikloonereja ideassa, näin mä oon käsittänyt, on se, että pyritään pääseen semmoiseen mielentilaan, että voidaan leikkiä omalla naurettavuudella. Että tullaan tietoiseksi niistä omista epätäydellisyyksistä tai omituisista luonteenpiirteistä. Ja sitten me voidaan lähteä niitä ikään kuin voimistaa ja niistä tulee meidän kloonille silloin jotakin hyvää polttoainetta. Ja mä mietin mielentilaa, että siinä palaan taas siihen, että siinä on tärkeää se läsnäolo. Sitä ei voi niinku liiaksi korostaa. Kaikki semmoinen, että jos vahingossa lähteekin keskittymään sisäänpäin, eikä olekaan auki ulospäin, niin sitten mä oon pois sieltä mun kloonin tilasta. Koska siihen kloonin tilaan liittyy olennaisesti semmoinen, että mä jaan tämän mun urpouteni. Et mä en vaan kätke sitä ja möyhyttele tuolla keskenäni, vaan että mä paljastan nyt sulle, että mun luonteeseen kuuluu tämmönen, että mä vaikka pomotan tai jotain. Ja sitten se mun klooni pomottaa vielä enemmän. Eli siitä tulee tavallaan sen kloonin luonteen piirre. Ja sitten jollain tavalla siihen kuuluu myös niin kuin
mä yhdistäisin siihen, että sä esiintyjänä ajattelet, että tämä kuuluu neutraalinaamioon, mutta mä ajattelen sitä, että se on myös siinä klounissa läsnä, eli sun suhtautuminen kaikkeen, mitä sä näet ja koet ja tunnet, on kuin ensimmäistä kertaa. Mutta kun mulla on klooneriassa, eikä siellä neutraalinaamiossa, niin mä lisäisin siihen, että ja kuin viimeistä päivää. Siinä on semmoinen ihana jännite, että sä näet jonkun kasvin, et sä tiedä vielä, mikä kasvi se on, miten ihmeessä. Ja sit kuitenkin sellainen, tämä, this is the only moment. Sit mennään, kaikki irti siitä hetkestä, että koska tahansa voi tulla viikata mies ja korjata minut täältä, niin mä ehdin tässä tekemään jonkun. Et siellä on semmoista vimmaisaa elämännälkää, mutta semmoista myöskin tietämätöntä kuin ensimmäistä kertaa. Aika mahtava ja todella syvällinen. Ja tätä voi, niin kuin jos on ystäväpiirissä tai perheessä jotain pikkukersoja, jotain kahden vanhoja, niin niillähän on koko ajan sillä, että kun aamulla herää, silmät rävähtää auki, skling, saman tien njau, johonkin ne syöksyy, näkee ensimmäistä kertaa asioita ja saman tien hirveällä tohinalla tekee siellä jotain tuhojaan. Että se energia on jotenkin läsnä myös tommosissa taaperoissa, kun se semmoinen itsetiedostamisen tila ei ole vielä kehittynyt. Joo, mulle tuli mieleen tosta, että kuin ensimmäistä ja kuin viimeistä päivää tai kertaa, niin myös semmoinen, muistan itsekin, kun olen käynyt monenmoisia klounikursseja, niin joskus puhuttiin siitä, että kun klouni lähtee lavalta, niin hän ei halua lähteä lavalta, vaan hän niin kuin yrittää keksiä vaikka mitä kommervenkejä, että saisi pysyä siellä. Siinä voi olla, että katso, sitä ei tiedä, että mitä jos tämä on vika kerta. Nyt korona-aikana varsinkin, niin ennen koronaa, viimeinen kerta kun olin lavalla, niin olisin varmasti ollut vielä pidempään, jos mä olisin tiennyt, että tämä on nyt viimeinen kerta vähän aikaa. Ja mieti, kuinka hienoa se on, jos tuolta vuotaisi jotain omaan elämään, että muistaisi Samperi, ettei mene täällä niin, että jää, tämä on niin nähti tämäkin päivä, kun herää, vaan niin kuin, että suhtautuit kaikkeen sillä, että wow, kuin ensimmäistä kertaa ja viimeistä päivää lähtisi niin kuin posottaa. Se olisi ihan mahtavaa. Vitsi, meillä on paljon opettavaa klouneilta, kyllä. Joo. Sitten siihen mielentilaan varmaan oleellista tietenkin on leikkisyys. Ja sitä ei jotenkin, se... Niin, klouni haluaa leikkiä näillä asioilla, mitä ikinä sieltä sitten löytyykään. Ja sitten semmoinen ei-teeskenteleväisyys. Et mikään ei ole niin hirveätä, kun nähdään, että joku tulee teeskentelee jotain, nyt tämä klooni tässä jotain itkee. Silloin se hoho, ja kuka sitä uskoo, ja se ei kosketa ketään. Tavallaan, että se niin kun jonkinlaista totuudellisuutta myös voi etsiä sen klooninsa kautta. Mm. Ja se on hieman erilainen totuus kuin meidän totuus, mutta kuitenkin. Joo, kyllä. Ja se, että vaikka siellä on niinku just se leikkisyys, niin se ei tarkoita sitä, että pitäisi olla esimerkiksi vaan niinku jotain iloa ja onnen tunteita, vaan kaikki tunteet klounille on, niinku, että klouni syleilee kaikkia tunteita, ja oli se mikä hyvänsä tunne, niin alkaa juuri nimenomaan leikkiä niillä. Olisiko näin? Kyllä, kyllä. Miksi karsia siitä tunteiden kirjosta sitten? Ikään kuin vähän ne ikävät pois, ettei nyt kukaan pahota mieltä ja tule liian synkkää. Mutta sehän olisi, että me karsittaisiin ihmisyydestä jotain tiettyjä puolia. Että mahtavinta on mun mielestä se, että sä pystyt klooneriassa myös käsittelemään elämän niitä vähän rososempiakin alueita. Ja sellaisiakin tunteita, jotka ei ole pelkästään semmoista niin kuin aivotonta hihittelyä. Ja ei pelkästään niin kuin nauruun ja iloon liittyvää, vaan siellä voi olla vaikka johonkin suruun liittyviä tunteita. Voi käsitellä myös klooneriassa. Niin, ja monella varmaan on mielikuva myös, että kloonilla on se kyynel siellä toisella poskella. Niin joo. Tulee sieltä ehkä juuri tästä ajatuksesta, että klooni syleilee kaikkea inhimillistä. Joo. Mä oon ajatellut myös siitä kloonin tilasta sellaista, että mä vertaan sitä semmoiseen ajatukseen, että mä jotenkin muistaisin kloonina olla täydellisen pihalla asioiden edessä. Että mä en ota semmoista, että kyllähän minä nyt tiedän, mitä rakkaus on ja
Näinhän minä ajattelen kuolemasta, tai että nämä menee että jotenkin sillä, että ei tietäisi, vaan olisi avoin sille ihmetykselle, että perhana soikoo, parisuhteet, mitä ne, mitä ihmettä. Kuolema, miksei kukaan opettanut, miten tällaisia, miltä tämä tuntuu, ja tavallaan, että olisi myös sillä kuohkeasti auki tuommoisia niin kuin elämän ihmeellisyyksien edessä. Joo. Onko sulla käynyt niin joskus, että kun sä oot laittanut sen nenän päähän, vaikka jossain jollain kurssilla, jossain harjoitteessa tai sitten mennessäsi näyttämölle, että sitten yhtäkkiä sulla on niin kuin, sä ootkin nähnyt jotain ihan uutta siinä tilassa tai tilanteessa, mitä sä et olisi nähnyt, ellei sä olisi astunut siihen klovnin mielentilaan? Kyllä, ja se on nimenomaan sitä improvisatorista ihanaa maailmaa, eli siellä sä et voi etukäteen päättää reaktioitasi, koska jos sä oot auki tilanteessa, niin sit sun sisältä saattaa kummuta yhtäkkiä joku suuri tunne, mihin sä et ole yhtään varautunut. Yleisöstä saattaa kummuta joku suuri tunne aivan eri kohdassa kuin mitä sä olit ajatellut, että nimenomaan, että siellä on paljonkin tuollaisissa tilanteissa, että kun vaan malttaa katsoa ja huomata, että Herra Jumala, tässä tapahtuu jotain, mitä mä en ole olettanut, niin ne on ehkä niitä hetkiä. Tuleeko sinulle mieleen joku esimerkki, jolloin sä ikään kuin, jos ajatellaan, että klovneri on semmoista myös toisin katsomisen taitoa ja, tai uudesta näkökulmasta katsomista, että sä jossain tilanteessa niin näit toisin, niin tuleeko sinulle mieleen joku muisto? No mulla tulee sellainen muisto mieleen jostain yhdestä mun yhdestä ja ainoasta sooloteoksesta, niin mulla ei ole hirveän pitkää sellaista esiintyjälistaa tässä, mutta yhdestä sooloteoksesta, minkä mä oon tehnyt, ja se aihe liittyy hautajaisiin tai muistopuheisiin, ja sillä klounilla oli siinä semmoinen uurnapurkki, ja oli hyvinkin tämmöinen niin kuin harras hetki käsillä. Ja sitten vahingossa se mun klooni jotenkin heilautti sitä uurnapurkkia ja sieltä kuului rahinaa. Ja sitten siitä rahinasta se klooni lähtikin tekemään, ihan kuin se olisi ollut semmoinen, mikä tämä on? Rytmimuna. Rytmimuna tai joku semmoinen. Täysin niin kuin, aivan kukaan niin kuin oikeassa, sehän olisi pyhäinhäväistys, että alkaisi helistelemään jossain. Mutta sille klounille se siitä tulikin yhtäkkiä kuin musiikin pohja ja sitten se alkoi laulaa esimerkiksi. Niin se oli semmoinen, että ihmiset on juuri kyyneliä ja se jotain ja sitten yhtäkkiä hirveä naururemakka, kun se menee ihan överiksi. Ja mä en ollut suunnitellut sitä ekalla kerralla tietenkään, en ollut suunnitellut, se tuli vahingossa, niin se oli ihana tommonen, niin kuin, oho, tää lähti ihan uuteen suuntaan. Niin, että se oli sulle yllätys, klovnitila yllätti sinut esiintyjänä ja sä seurasit sitä. Joo. Joo. Sitten on tietenkin 100 muuta kertaa, kun ei ole uskaltanut seurata, vaan on äkkiä korjannut virheensä johonkin maton alle ja sitten katuu niitä jälkeenpäin. Miksi mä ohitin sen tilanteen? Miksi mä voin hyväksyä sitä virhettä? Onko sinulla joku käytännön vinkki tuohon, että miten hyväksyä se virhe siinä hetkessä, jos huomaat, että apua, nyt mä haluan pois tästä. No siinä on se, mitä mä tehdään? Siinä on semmoinen tekninen vinkki, että laske 3. Tämä on yhden Mario Gonzalesin tekniikka, että aina kun ennen kuin sä lähdet touhottaa jotain, niin kuin Soili Mäkelän reaktio voisi olla, että Herra Jumala, uurnapurkki putosi vahingossa pöydältä. Niin mä seurasin omaa reaktioa, Soili Mäkelän reaktioa, nostin sen äkkiä, etten jää jälkeen musiikista. Mutta jos mä olisin ollut mun klounin tilassa, mä olisin hengittänyt, laskenut 3, ja siitä olisi lähtenyt joku mehevä tilanne. Mutta mä olin ihan paniikissa, niin kun suoritin jotain, että musiikkiin pitää ehtiä, jotain tällaista. Että Gonzalesin tekniikkaan kuuluu 3 sekunnin sääntö. Hengitä, laske 3, ja sitten anna klounisi tehdä ratkaisuja, eikä sen siviilihenkilön siellä sisällä. Joo, mulle muistui mieleen myös, kun itsekin mä oon käynyt Giovanni Fusettin loistavan klovnikurssin. Giovanni Fusetti, joka on Jacques Lecoqin oppilas ja myöskin sua Soile Mäkelä opettanut. Niin Giovanni sanoi semmoisen lauseen, että jos sulla on ongelma näyttämällä, if you have a problem on stage, don't solve it. Älä ratkaise sitä.
just be with it. Ja tämä on nimenomaan niin kuin klovnille ohje. Niin, aika joo. Mainio sellainen. Ja se on niin vaikeeta, kun on koko elämänsä opetettu, sä et tee virheitä, yritä vältellä, jos tulee piilota se äkkiä, sut niin kuin kasvatetaan vaivihkaa semmoiseen niin kuin virheiden välttelijäksi, niin sit sen takia on myöskin klooneria on sillai niin kuin ihanaa ihan kaikille ihmisille, että pääsee rellästään ja juhliin niitä virheitä välillä. Et se voi olla supervapauttavaa, että se mitä sä oot peitellyt koko elämässä ja mihin kulttuuri on ehdollistanut meidät, tunnistan sen ihan täysin. Että varmaan toiset vielä enemmän sillä, että perfektionistisesti sillä, että ei vaan niin kuin paljastu se, ne virheet, niin tässä voi vaan antaa niiden olla. Niin. Ja sitten energiaa vapautuu niin paljon. Joo. Mainitsit jo tuosta esityksestä, jossa sä sheikkailit rytmimunalla urnalla, tämmöisellä, mikä se on? Tuhkaurnalla. Tuhkaurnalla, joo. Musta olisi mukava kuulla vähän enemmän siitä, että minkälaisia klooneria esityksiä sä oot itse tehnyt. Joo. Mun ensimmäinen klooniesitys, missä mä oon ollut mukana siinä luomassa sitä sekä siellä stagella, niin se on ollut tämän mun Italian kikloskoulun päätteeksi. Me perustettiin sellainen La Famiglia Finnapone, 5 näyttelijän ryhmä, kaikki eri maista, Ranska, Japani, Israel, Irlanti, Suomi. Ja me kierrettiin Italiassa, Toskaanassa tehden katuesityksenä sellaista mukamas sirkusesitystä, jossa oli, mä esitin, tai mun klooni oli tämmönen Adolfa, klooni, niin kuin sirkustirehtööri olevinaan, ja siellä se pomotti niitä alaisiaan. Ja se oli aika hieno kokemus, koska mä en ole missään nimessä sellainen niin kuin katuteatteri-ihminen, että mä rakastan jotenkin mustia bokseja ja sitä kaikkia illuusioita ja semmoisia niin kuin rauhaa ja hiljaisuuden mahdollisuutta. Niin mähän on jotenkin semmoinen niin kuin kaikessa kontrollifriikkeydessä niin ihan helisemässä, kun me ollaan kadulla ja siellä on elämää. Se kesti vähän aikaa ennen kuin me löydettiin se oikea muoto. Ja sitten se oli tosi kivaa, mutta se oli tosi opettavainen kesä. Asuttiin jossain pöheikössä kuumien lähteiden rannalla ja kaikkea semmoista ihanaa, itsku Italiaa. Ja sitten menikin hirveän kauan, eli mä oon palannut sen jälkeen Suomeen ja tuli hirveästi kaikkea muuta hommaa, niin kuin oman teatterin perustamista, teatterin metamorfoosi. Siellä mä olin tietenkin joka loossilla jotain hääräämässä, niin ei ehtinyt sitten klooneria tehdä. Ja sitten samaan aikaan toisaalta noita pedaopintoja teakkiin. 4 vuotta siellä jumitin, otin kaiken irti, oli ihanaa pistää työkalupakkia vähän järjestykseen. Ja sitten vasta niin kuin sieltä mun, jos mä ajattelen, että mun ensimmäisestä klounikokemuksesta Italiasta, niin siitä meni ehkä 10 vuotta, niin mä oon tehnyt sitten, alkanut vasta opettaan tai esiintyä, että mä oon tehnyt Tanssiteatteri Hurjaruutille ohjauksen, jossa mä oon itse myös ollut klounina, niin semmoisen Ruma Ankan poikanen, Hanna Terävä ja Roosa Hannikaisen kanssa. Ja sitten Teatterin Metamorfoosille 2013 semmoisen Femme Fatale and the General Theory of Love. Eli siinä oli semmoiset todella kohtalokkaat klounit. He luulivat olemassa semmoisesta Femme Fatale -genrestä, että he olivat niinku tällaisia etsiviä. Ja ne yritti selvittää ikään kuin rakkauden mysteeriä, että miten helvetissä se, miksi se kuoli ja mitä tapahtui. Ja se oli semmoinen niinku dekkari, jossa oli myös meidän 5 kloonin lisäksi lavalla oli live-muusikko Veera Raili, ja se oli aivan ihana. Mä dikkasin hirveästi tehdä sitä Riina Tikkasen, Tanja Elorannan, Johanna Kultalan, Elina Saarnon kanssa. Ja sit jälkeenpäin mä oon tietenkin vähän kriittinen ollut myös siitä, että ahaa, että mä oon vähän jänistänyt, että mä en ole jättänyt sinne niinku ohjaajana semmosia niinku improvaroja. Et mä oon aika tiukkaan koreografiaan se jotenkin ohjannut, ja me luotiin yhdessä se käsikirjoitus, niin
Mä en vielä silloin uskaltanut jättää sinne sillä virheen varaa, mikä on hieman se niin kloonerien ydin. Ja sit vasta seuraavan kerran, kun mä oon lähtenyt tekemään metamorfoosin kanssa kuutta kloonisooloa, tämä on ollut 2017, ja mä oon silloin tehnyt oman ekan sooloni Halla Kalma-nimisen kloonin kanssa, niin silloin vasta mä työstin sitä. Mä ajattelin, että nyt mä tartun härkää sarvista. Mä menen yksin siihen yleisön eteen. Mä en voi piiloutua kenenkään muun, enkä minkään koreografian taakse. Ja se oli mulle semmoinen aika vapauttava kokemus ja hyvin, hyvin sellainen. Se oli ihana kokea, että yleisö on läsnä näissä. Se oli niin kuin ajasta iäisyyteen tämä esityksen nimi. Oliko se tämä tuhkaurnoseikkailu? Joo, se oli tämä hautajais. Eli Halla Kalma oli pyydetty pitämään muistopuhetta Soile Hannele Mäkelälle. Eli se oli tämmöinen mindfuck twist. Eli siinä harjoitellaan myös. Mä käytän semmoisena harjoitteena, missä harjoitellaan semmoista etäisyydenottoa. Että sulla on omia tarinoita ja tunteita, mutta silti sä pidät etäisyyttä, koska sä klounina kerrot ikään kuin kolmannessa persoonassa sun siviilipersoonasta. Se on todella, todella tehokasta ja mielenkiintoista. Niin mä tein siitä esityksen silloin. Ja sen jälkeen mä oon oikeastaan esiintynyt ainoastaan tuollaisilla, niin kuin mä oon perustanut 2013 metamorfoosin sellaisen Metalab liikelaboratorion, niin siellä me ollaan tehty vuosikausia klooneria tutkittu, ja sitten me ollaan perustettu kloonikuoro. Ja siinä on ollut Eero Savela ekaksi mun niin kuin tämmönen musiikillinen partneri siinä, kun mä en osaa itse mistään musiikin teoriasta mitään, niin se on ollut se, joka vetää sitä kuoroa, ja mä oon hoitanut ne klooniasiat, ja nykyään Helena Lemisen kanssa tehdään tätä kimpassa. Et siinä ja meillä ilmeisesti tulee tänä kesänä oleenkin, meillä on nyt vähän kuoro jäissä tämän koronan takia, niin me ollaan minimalisoitu sillä, että meitä on vain trio. Helena Leminen, Iika Hartikainen ja minä, ja me tehdään kloonitrioa ja ehkä saadaan jotain keikkaakin kesällä toivon mukaan. Joo. Toivottavasti varmasti. Yes. Niin, aika monipuolisesti, että niin kuin monenlaisille yleisöille, lapsille, aikuisille ja sitten erilaisia teemoja. Siellä on myös just tuota synkkyyttä ja kuolemaa. Kiehtoiko se sua niin kuin henkilökohtaisesti vai onko se jotenkin, että se niin kuin klovneriasta niin kuin nousee sulle jotenkin, että nämä nyt linkittyy toisiinsa? No mä oon näköjään, jos mä katson taaksepäin, niin mä oon noissa esityksissä, niissä mitä mä metamorfoosille tehnyt, niin mä oon ottanut sellaisia aiheita, mitkä mulla on ollut päällä silloin. Eli rakkauden loppuminen, parisuhteen epäonnistuminen, suurin semmoinen, että miten mä nyt tämänkin tyrin. Ja sitten lähtee tutkimaan sitä hieman pienellä etäisyydellä, viiveellä lähtee tutkimaan sitä jossain teatterin tyylilajissa. Ja sitten toinen oli semmoinen, että mun vanhemmat kuoli ja sitten mä olin jossain monen vuoden sellaisissa niin kuin suruputkissa. Niin sitten jossain vaiheessa mä lähdin tutkiin käsittelemään sitä taiteen keinoin. Että se on ollut mulle semmoista niin kuin juuri sitä elämän ihmeellisyyksien ymmärtämisen yritystä. Tuleeko sulle mieleen jotain asioita, joita sä oot sun omalta klovnilta tai omilta klovneilta niin kuin oppinut suhteessa näihin asioihin, jotka sun siviiliminälle on ollut hyvin kipeitä? No kyllähän niitä, kyllä esimerkiksi mä oon oppinut siitä, että miten mä työstän vaikka epäonnistumisia, niin kyllä mä huomaan, että siinä on aika, mä oon oppinut omista niin kuin toimintatavoistani. Ja sitten mä oon myöskin oppinut jotenkin ehkä ymmärtämään ja suvaitsemaan muita ihmisiä eri lailla, kun mä oon tehnyt klooneria. Että tavallaan et pystyy näkemään semmoisen turhan tärkeilyn taakse, kun tunnistaa, että joo, mäkin oon täällä asiantuntija klooni Esäile Mäkelä täällä hirveän jonkun pömpelin takana puhumassa. Niin samalla lailla näkee sellaisia niin kuin
tärkeilyjä tuolla, ja sitten alkaa jotenkin vähän naurattaa niin kuin ihmiset, me ihmiset. Niin tämä on jotenkin siedettävämpää tämä elämä, kun katselee sellaisen kloonilinssien läpi omaa järkyttävää sähellysarkeensa ja sitten muidenkin touhotusta. Niinpä. Ja nimenomaan sitä just, että yrittää piilottaa sen touhotukseen, eikö näin? Niin. Sehän ärsyttää eniten. Tai voi ärsyttää. Joo. Niin. Mä en nyt ihan varma, että onko mä niinku lukenut oikein, mutta sä oot maininnut pari kertaa, että sulla on vähän semmoinen niinku, että sulla on semmoinen puoli, että niinku sä pyrit kontrolloimaan asioita, että se jännittää vähän sen tuolta semmoiset impro-jutut, tai kerroit tuosta yhdestä esityksestä, vaikka klovni-esityksestä, että sä olit aika tarkkaan koreografioinut sen, että ei jättänyt niinkään improvaraa, ja sitten myöhemmin uskaltauduitko siihen toisessa esityksessä, mutta tota, onko näin, että tai miten tämä tämmöinen kontrollipuoli ja sitten tämä klovneria sulla, luuletko, että ne jotenkin vetää toisiaan puoleensa myöskin? No ehdottomasti joo. Ne vetää puoleensa, mutta se on, ensinnäkin mulle on ollut tärkeää se, että mulle se on silloin 2002 avautunut ekaa kertaa. Ai jaa, tämä mun luonteenpiirteeni, minä näyttäydyn tällaisena ulospäin. Et siihen asti sit on niinku, se on ollut semmoinen selviytymiskeino ja se on osa mun luonnetta ja hyvin vakavasti otettava olen ja kaikkea sellaista. Sitten yhtäkkiä kun pystyykin vähän relaat, aha, tuossa onkin jotain hauskaa, niin se auttaa sillä, että suhtautuu myös vähän rakkaudella semmoisiin omiin ihmeellisiin puoliinsa. Ja tämä tämmöinen kontrolli vastaan kloonin anarkia ja vapaus ja rötvästely, niin se on varmasti todella läsnä tässä, minkä takia mua viehättää klooneria. Koska se on ehkä semmoista, se on semmoinen kädenvääntö oikeastaan ihan mun henkilökohtaisella tasolla. Ja sitten taas jossain klooniopetuksen tekniikassa, missä mä käytän, mikä tulee eräältä Mario Gonzalesilta, niin siinä on esimerkiksi sellaista, että käytetään hirvittävän paljon kaikkia kummallisia sääntöjä. Siinä on yksi semmoinen teatteripeli, mitä tehdään. Niin ja se nimenomaan aiheuttaa sen, että koko ajan tapahtuu näitä sääntörikkomuksia, koska niitä yrittää niinku tehdä ihan hulluna, ja sitten mokia tapahtuu koko ajan, niin sitten se klooni saa sitä ilmaa sinne liekkeihin. Et se on tärkeää toi semmoinen vuoropuhelu. Hän yrittää kontrolloida jotain ja sitten se blööt sieltä. Se vesittyy. Niin, se jollain tavalla se painekattila niin kuin kasvaa ja sitten se räjähtää. Mutta se yrittää kaikkensa, oli jotenkin hyvin, yrittää kaikkensa, että pääsisi piireihin tai olisi todella siististi ruokapöydässä ja sitten aina joku kaatuu. Tiedätkö sillä, että se on tärkeää, että me aistetaan, että hän yrittää parhaansa. Jos olet maininnut jo parin kertaan tässä myös tämän Mario Gonzalesin opettajana, ja tuossa tuli aiemmin ilmi, että Giovanni Fusetti ja se Jacques Lecoq-perinne on siellä tärkeänä sulla sun klovnipolulla, mutta sitten toisaalta tämä Mario Gonzales, joka tulee eri taustasta, eikö näin ole? Kerrotko hieman enemmän vielä Mario Gonzalesista? Joo, Mario Gonzales on alun perin guatemalalainen, mutta hän on pariisilaistunut klouni, näyttelijä, pedagogi. Ja Gonzales on ollut siis yhteydessä Le Coqiin niin kuin välillisesti Arjen Mnuchinin kautta itse asiassa välillisesti. Jos ketään tämmöiset historialliset havinat tässä vaiheessa kiinnostaa. Niin Arjen Mnuchin on tämän kuuluisan Théâtre du Soleil perustaja, eikö näin ole? Joo, Pariisissa. Kyllä, ja Mario Gonzales on työskennellyt hänen kanssaan joskus, sitten Arjen Mnuchin on käynyt Le Coqin koulua joskus aikoina ja sitten teettänyt jotain tehtäviä työryhmälle, ja sitten Mario Gonzales on ollut siellä, ja sitten saanut siitä ideaa ja lähtenyt kehittämään omaan suuntaan semmoista tila-analyysiharjoitusta. Mä oon tavannut tämän Mario Gonzales-ukkelin
Milanossa 2008. Ja mä oon ollut parin viikon kurssilla ja sen jälkeen mä koin, että mun maailma oli jotenkin niin mullistunut, että mä en voinut enää jatkaa esimerkiksi jotain tiettyä naamiotekniikkaa, mitä mä olin aikaisemmin oppinut. Ja sit musta tuntui, että helvetti, en mä voi palata Suomeenkaan, koska nyt metamorfoosin tyypit ei tiedä tästä tekniikasta mitään. No, mä raahasin sen Gonzalesin sitten 2010 ja 2012 Suomeen, jotta mä tavallaan mä halusin, että hän nimenomaan, enkä minä, koska en mä olisi vielä silloin pystynyt sitä opettaa, niin hän tulee ja vetää näitä teatteripeliä meille. Ja se oli aivan mahtavaa. Ja itse asiassa niiden kertojen jälkeen mä aloin sitten itsekin opettaa samalla tekniikalla. Ja tällä hetkellä mä käytän hänen metodeitaan paljon, mutta en välttämättä enää niin yksi yhteen, että mä vähän yhdistelen kaikkea Lökokista tai jostain muualta tulleita juttuja, mutta siellä on paljon asioita, mitä mä oon on käytössä vieläkin. Ja mikä siinä Gonzalesin opetusmenetelmässä, voisiko näin sanoa, niin oli niin mullistavaa sellaista, että se ihan käänsi sun kelkankin? No se antoi mulle esimerkiksi improvisaatiotekniikoita. Sellaisia, mitkä on tosi, tosi hyviä silloin, kun mä oon tyhjän päällä yleisön edessä. Niin ne oli sellaisia käsin kosketeltavia, mitä oli helppo myös opettaa. Ja mä koin ne hyvin nerokkaiksi. Sitten siinä oli semmoinen tietynlainen naamiotekniikka, että mihin esiintyjä katsoo silloin, kun hänellä on naamio päässä. Nämä on tämmöisiä teknisiä juttuja, niin se oli vähän erilainen kuin mihin mä olin tottunut. Ja se mullisti mun maailman ja sitten mua miellytytti tietenkin Mario Gonzalesissa, että mä kohtasin opettajan, joka oli 130 kertaa pilkun viilaajampi kuin minä. Että miten se on edes mahdollista? Ah. Oi että, ihanaa. Jotenkin, niin, että sä tunsit itse ihan niin superrentoa lisäksi. Joo, mä olin ihan boheemi siinä seurassa. Joo. Tällä hetkellä sun kiinnostuksen kohde suhteessa klovneriaan. Oot maininnut tämmöisestä Holy Clown-työpajasta mulle, niin varmaan liittyy siihen. Onko näin? Tämmöinen johdatteleva kysymys erittäin voimakkaasti. Joo. Holy Clown, tämänhetkinen mielenkiinnon kohde, ja mä huomaan jotenkin ajattelevani sitä hyvin paljon sieltä niin kuin opettajan näkökulmasta. Ja kyllähän tämä liittyy kaikkeen niin kuin myös minuun, jos mä teen klooneria esiintyjänä tai jos mä ohjaan. Mutta mä huomaan erityisesti sieltä opettajuuden kautta. Mä yritän saada kiinni, että mitä voisi olla Holy Clown. Mä jonain vuonna lanseerasin sellaisen työpajan tuolla nimellä. Ja mä oon yhä vielä siinä vaiheessa, että mä en pysty kauhean järkevästi tässä sitä ehkä analysoimaan auki, että mitä se on. Mutta se liittyy jotenkin tähän näihin, mistä me aikaisemmin puhuttiin, näihin, että klounerissa voi olla myös niitä tummia sävyjä. Ja klounin toinen jalka on tragediassa ja sitten taas siellä on se kevyt pinta, mikä kuplii, mutta toinen jalka on siellä jossain syvässä mudassa, mistä tulee sellaista elämänmakuista materiaalia. Ja tämä liittyy jollain tavalla myös kunnioitukseen. Mulle silloin kun mä oon ekaa kertaa tavannut teatterin naamioita, niin mulla tuli semmoinen olo, että ihanaa, että tässä tämä on jotenkin fokusoituu johonkin esineeseen se, että mä voin tavallaan myös kunnioittaa tätä mun työtä, tätä hetkeä, tätä ryhmää, että tässä on joku semmoinen, ilman että lähtee laittamaan suitsukkeita ja tekee siitä jonkun mielettömän semmoisen niin kuin rituaalin, mutta että semmoinen, siinä on joku tietynlainen pyhyys siinä hetkessä, kun sä astut naamion ehdottamaan toiseuteen. Eli naamion kanssa sä pystyt aika nopealla tempolla ikään kuin ottamaan askeleen toiselle tasolle. Mitä ikinä se tarkoittaa, ehkä sinne fiktiiviselle tasolle.
sinne, missä tapahtuu se taika, että yleisö on siellä, oho, näyttelijä hävis. Mä lähden uskoon nyt, että toi uusi hahmo onkin joku, että sillä on oma logiikka ja elämä, ja et lähtee siihen leikkiin. Et se on, mä tiedän, että se on leikkiä, mutta mä voin uskoa, että kun siinä ei ole häiriötekijöitä, niin mä voin uskoa siihen. Joo, ja Naamio, tässä vielä toistan sen, että kun sanot, että Naamio on askel tai väylä toiseuteen, niin se Naamio voi olla myös se punainen nenä. Niin, joo. Et siinä mä teen samanlaisen rituaalin vähän, että Naamioiden kanssa mä aina käännän selän yleisöön ja sitten mä hengitän sen sisään ja niin poispäin. Niin mulla on sama sen punaisen nenän kanssa, että mä pidän huolta, että oppilaat tai että minä itse en vaan läppäsi sitä toista matkalta nenän päälle, vaan että ottaa pienen hetken, että sä tiedät, että nyt jotain muuttuu kehossa, logiikassa, ajan käytössä, aikakäsityksessä. Se 3 sekuntia on iso asia, jos käyttää semmoista 3 sekunnin viivesääntöä siellä, mikä tulee sieltä Gonzálezin maailmasta. Voisiko olla, että jopa tietoisuuden tilassa muuttuu jotain? Miten mieltä sä oot? Joo, siinä se tietoisuuden tila liittyy siihen aikakäsitykseen jotenkin, että aika venyy. Aika voi olla hirvittävän, sä voit tehdä aikahyppyjä ja se jollain tavalla se, joo, joku siinä venyy ja paukkuu siinä universumissa. Ja mä oon verrannut joskus Holy Clown, sitä pyhyyden tunnetta semmoiseen kokemukseen, että mä oon ollut joskus Kanadassa ton vesiputouksen edessä. Ja mä oon tuntenut itseni niin millimetrisen pieneksi hiippariksi, jotenkin mun aikun, minun angelmani. Ihan naurettava niin kuin tapaus. Ja sit siinä on se mieletön vesiputous. Niin sit mä oon sellainen, wow. Tässä on nyt se jumaluus, tässä on se pyhyys, tässä on kaikki. Niin mä tavallaan luonnosta löydän helposti, koska ne on semmosia, se on helppo sieltä luonnosta lähteä löytämään niitä. Nykyään mä alan huomaa sitä ihmisissä, että mä saatan olla jonkun ihmisen äärellä, ja mä oon siellä, wow, se avaa mulle maailmaansa. Ja klooneriassa, jos mä pääsen todistamaan, että joku esiintyjä avaa sitä omaa elämäänsä ja tuo sen sinne kloonin tasolle, niin mulla on semmoinen, että vau, nyt mä pääsen todistamaan tätä transformaatiota, että jostain todellisesta puhutaan ja se tuodaan kloonin tasolle. Niin siinä on jotain hyvin sellaista pyhää mulle, että mä oon, että kiitti, kun mä saan olla tässä, että mieletön jakamisen hetki. Kuulostaa joltain uskonnolliselta hiippailulta, mutta se saattaa olla joku uskonnollisen pyhyyden tarve siellä pohjalla, mikä on uskontojen pohjalla, mutta se on joku semmoinen niin kuin kunnioittava suhde siihen, mitä tekee ja että minkälainen mä oon muiden kanssa ja mitä mulle jaetaan ja mitä mä jaan. Aika huikea toi, kun kerroit tuosta vesiputouksesta. Että sä koet sen äärellä niinku sellaista pienuutta, niin voiko se olla, että sä välillä joskus niinku sä oot opettaja, ja sitten sä näet sen oppilaan, joka uskaltaa antautua, heittäytyä ja jakaa sen oman haavoittuvuutensa ja epätäydellisyytensä ja alkaa leikkiä sillä klovnin myötä, niin se on niinku vesiputous sun edessä, että yhtäkkiä sä pienenet. Kyllä, kyllä, joo. Nimenomaan. Ja sitten se on jotenkin sillä, että kun mehän käytetään usein sillä, että ryhmätyö on tekijöidensä summa, että se on isompi kuin ne, ja se on vielä isompi kuin ne yksittäiset ideat vaikka. Niin sitten siinä kloonin hetkessä tapahtuu myös se taika, että se on, niinku, se on isompi kuin vaan joku tekniset kikat tai jotain. Vaan sitten kun se lähtee sille tasolle, niin sä oot sellainen, wow, flow, vesiputous. Ja se onkin opettajan tai ohjaajan työssä semmoinen ikuinen mysteeri, että miten ihmeessä opettaa tai ohjata tai jollain tavalla edesauttaa sitä olosuhdetta, että tämmöinen voisi tapahtua. Että mitä esteitä mä voin auttaa sitä oppilasta niin kuin raivoamaan itse, tai mitä mä voin tehdä. Että se on se ikuisuus, mysteeri ja mielenkiinto siinä. Että sen takia, että tämä säilyy tämä mielenkiinto, kun se on joka kerta uusi. Että se ei ole se sama vesi, joka samalla lailla putoo sieltä putouksesta, vaan
vaan nämä ihmiskohtaamiset on aina uusia ja klounikohtaamiset. No mitä sä voit opettajana sitten tehdä auttaaksesi ihmisiä astumaan klovnitilaan? Mä oon aika tekninen opettaja, että mä käytän hirveän paljon sellaisia fyysisen teatterin tekniikoita. Niitä on helppo tavallaan niin kuin täällä jaaritella, mitä kaikkea 3 sekunnin sääntöjä ja kehon transformaatioita ja tilan liikuttelua ja rytmisiä juttuja, kaikkea tällaisia, mutta nehän on vaan tekniikkaa. Et sen jälkeen mä voin muistutella, että esiintyjän pitää hengittää se tekniikka näkymättömäksi. Et me ei enää näe tekniikkaa, vaan me uskotaan, että ne on sisäisiä asioita ja ne välittyy. Et jotenkin auttaa sitä, että se tulee orgaaniseksi se kaikki tekniikka. Tai yrittää rohkaista ja lisätä sitä, että ei hätää, että me ei syödä sua. Sä et tuu kuolemaan, vaikka sä ootkin siellä meidän katseiden alla. Jos joku on yksin vaikka improtilanteessa, niin luomaan sitä ilmapiiriä sellaiseksi, että se on rohkaiseva. Eli turvallisen tilan luominen. Niin, nimenomaan. Joo, turvallinen tila ja luovan tilan luominen. Mä oon kirjoittanut itselleni tänne muistiin jotain ajatuksia tuosta Holy Clownista. Ja mä huomasin, että mulla joku vihat lähti eilen kihoamaan, kun mä olin sillä, että jotain muovisen vastakohtaa. Sitten jotenkin semmoinen, että mä saan näppylöitä niin kuin muovisista perukeista ja jotenkin, että se klooni yritetään niin kuin rajoittaa johonkin karnevaalikrääsään, tai että klooni pitäisi olla joku munaton ja hampaaton kermakakkuun kompastelija. Että joku semmoinen, niin kuin, että ei se mun holy clown ei ole Se ei ole tosta kuvastosta, vaan se on jotain semmoista koskettavaa, niin kuin, joka koskettaa universaalilla tasolla, saa kiinni meidän inhimillisistä asioista. Että me pystytään itkeä ja nauraa, että juuri tollaista se on. Mä voin niin kuin vapautua omista häpeistä, niin kuin mä häpeilen sen klounin toilailuille ja sanomisille. Eli vähän niin kuin Jacques Lecoq, fyysisen teatterin pedagogi Ranskassa, niin hän kritisoi myöskin sitten tätä sirkusklovnerian maailmaa ja lähti painottamaan sitä, että kunkin ihmisen sisällä on se klovni ja se tulee löytää sitä kautta. Onko tässä yhtymäkohtaa? Mä en ehkä suoranaisesti näe, koska sirkuskloonaria voi olla mieletöntä slapstickia ja sieltä vaan sitten ehkä saattaa puuttua se, että siinä on henkilökohtaiset tarinat, mutta se voi olla tosi taidokasta ja toimivaa. Mutta sitten mua tulee mieleen ehkä noista muovisista materiaaleista, joku pilailupuodit, oho. Tai siis jotkut semmoiset, niin kuin, se semmoinen kuvasto, mikä niin kuin semmoinen pellekuvasto. Ja sitä vastaan joutuu aina niin kuin vieläkin taistelemaan, että jos erehtyy jossain sanoa, että joo, mä teen klooneria. Ja sitten tulee heti semmoinen niin kuin tietynlainen mielikuva, että mitä se klooneria on. Niin se saattaa olla välillä tuo niin kuin markkinarihkama osastolla se mielikuva. Mutta se on aika paljon muuttumassa. Että Suomessa ollaan selkeästi jo... Täällä ollaan jo menossa siihen, että teatteriklooneriakin on jo jonkinlainen tyylilaji, ettei se ei tarvitse olla aina sirkusklooni tai joku markkinapelle, joka tekee ilmapalloja. Ei siinäkään siis mitään pahaa, jos tekee niitä kloonina. Niin, eli kohti sitä autenttisuutta, olisiko näin? Mitä sekin sitten on? Niin. Se lähtökohta voi olla henkilökohtainen, mutta sitten sen voi laittaa eri tekniikoilla sellaiselle tasolle, ettei meidän ei tarvitse katsojen ajatella, että tässä nyt todistamme Soile Mäkelän sosiaalipornoesitystä, vaan että se on tavallaan puskettu, liioteltu niin paljon, että mä voin mennä sillä esityksellä muillekin kuin sukulaisille, ne tietää, mistä on kyse. Ne on niin universaaleja aiheita ja sillä, niin. Sillä lailla. Mutta se ydin ja se siemen siellä, niin se versoaa jostain, ei muovista, vaan semmoisesta mullasta. Niin, tai jopa paskasta.
olisiko tämä hyvä lopettaa? Me päästiin tänne niin kuin roots-osastolle. Niin, nimenomaan ruumiiseen kiinni. Onko sulla jotain, mitä haluaisit vielä sanoa tai lisätä? No, eipä oikeastaan. Mä voisin vaan kiittää, että kiitos kun kutsuit mut tähän rupatteluhetkeen. Tämä jännitys on hieman helpottanut, vaikka huomaan, että hartioissa vielä tuntuu vähän jännittävä hetki on aina tämmöinen äänitystilanne. Joo, mutta oli tosi iso ilo. Kiitos paljon Soile Mäkelä ja rentouttavaa loppupäivää. Kiitos. Moro. Moro. Joobaa, tässä oli ensimmäinen jakso Punainen tila -podcastista. Vieraana meillä oli teatteritaiteilija Soile Mäkelää ja toimittajana Mirjami Heikkinen, eli minä. Haastattelu oli tehty huhtikuussa 2021 tunnarissa ja muutenkin tässä soittaa kanteletta Senni Valtonen. Ja podcast on Helsingin työväenopiston tilaama ja tuottama. Kuullaanpa seuraavassa jaksossa, jossa meillä onkin upea Laura Rämä vieraana ja hän puhuu tuosta sairaalaklovneriasta. Kuulemiin, morjens! Punainen tila. Podcast klovneriasta.